Hei taas ja tervetuloa takaisin Nord Insightiin. Tässä koulutuksessa tutustutaan protokollat-osioon ja osastosi hyväksyttyihin implantteihin. Aloitetaan protokollista. Vasemmassa sivupalkissa klikkaa protokollat. Täältä näet kaikki sisäiset ohjeet ja käytännöt, jotka osastosi on ladannut Nord Insightiin. Nämä lisätään yleensä osastoylläpitäjän, MRSO:n tai radiologin toimesta. Kun haluat avata ohjeen, klikkaa vain sitä. Voit myös hakea suoraan hakupalkista, esimerkiksi kirjoita hiusten pidennys, niin ohje ilmestyy heti näkyviin. Avataan yksi yhdessä. Kuka saa pääsyn MRI-huoneeseen? Täältä näet ohjeen selkeästi jäsenneltynä, mukana viitteet ja voimassaolopäivämäärät. Niin tiedät, että se on aina ajan tasalla. Kokeillaan toista. Ohje tuntemattomien sepelvaltimostenttien käsittelyyn. Ylhäällä näet viitteet ja vanhenemispäivän. Kun selaat alas, huomaat, että ehdot on kirjoitettu täsmälleen samassa muodossa kuin implanttitiedoissa Nord Insightissa. Näin sisäiset ohjeet näyttävät ja tuntuvat tutuilta. Yhtenäinen tyyli helpottaa käyttöä. Vasemmalla näet linkitetyt implantit. Klikkaa yhtä, niin siirryt suoraan sen implantin sivulle. Oikealla taas näkyy, mihin ohjeeseen tämä implantti liittyy. Kaikki pysyy siis automaattisesti yhteydessä toisiinsa. Kotinäkymässä muista, että voit etsiä ohjeita myös päähaun kautta. Samasta paikasta, josta etsit implantteja. Kirjoita esimerkiksi hiukset, niin löydät hiusten pidennysohjeen, tai vanki, niin näet ohjeen vankien käsittelyyn MRI-kuvauksessa. Ohjeet voivat olla myös kansioissa. Jos MRSO on tehnyt esimerkiksi sepelvaltimostenttien kansion, löydät sieltä paitsi stentit, myös niihin liittyvän ohjeen, kaikki yhdessä paikassa. Katsotaan sitten hyväksyttyjä implantteja. Klikkaa valikosta Hyväksytyt, niin näet kaikki implantit, jotka osastosi on virallisesti tarkistanut ja hyväksynyt. Nämä hyväksynnät ovat paikallisia, vain teidän sairaalanne käytössä, ja ne säästävät aikaa tarjoamalla valmiita ohjeita, joihin koko tiimi voi luottaa. Lopuksi mennään Rumsoversikt-osioon. Täältä näet kaikki MRI-skannerinne, niiden tekniset tiedot, spatiaaligradientit, lähetys- ja vastaanottokelat sekä mahdolliset liitetyt tiedostot. Se on täydellinen näkymä osastonne kuvauskapasiteetista, kaikki kerralla käden ulottuvilla. Ja siinä kaikki. Protokollien, hyväksyttyjen implanttien ja huonekatsauksen avulla Nord Insight tekee paikallisten ohjeiden löytämisestä helppoa, päätöksenteosta sujuvampaa ja tiimityöstä yhtenäisempää.